Makkaratikun kahvaa varten tarvitset puurimaa. Se voi olla sahattu kokoon 35 x 35. Leveämpikin puurimaa käy, vaikka 40 x 40. Varsi kannattaa tehdä 8 x 8 kokoisesta neliöraudasta. Pienempi neliörauta on liian hankala halkisahattavaa ja paksumpi on taas alakoululaisille turhan raskas sahata. Makkaratikun suunnittelu kannattaa aloittaa kahvan mitoituksella. Mittaviivainta apuna käyttäen voi miettiä, minkä kokoisen kahvan makkaratikkuun haluaa. Kahvasta kannattaa tehdä riittävän suuri, että myös aikuisen on hyvä pitää sitä kädessä. Varren tulee olla riittävän pitkä, että makkaraa paistaessa säilyy tuleen riittävä etäisyys. Liian pitkä varsi voi puolestaan olla epäkäytännöllinen. Kun suunnitelma on valmis, voidaan aloittaa kahvan tekeminen.